Nyt on tänään illan kun ketään ei oo kotona, niin testimeininki. Lapin kulta Arctic Malttia, otetaan vähän lähemmäs. Nyt tuosta. Oho. Oho, se vähän pamahti. Makuusta. Makuodotukset. Maistuu pohjoiselle Maltalle. Kyllä se on parempaa kuin semmonen halpa kalee tai jonne varmaan tulee ostelemaan sitä kuin pirkka-olutta. Siis tää maksoi enemmän kuin pirkka-olut. Että kippis pullemi. Painetta.